sinulle. Tilaa nyt 200 wattin prumpalisarja tarjouksessa vain 65. Amisolta koe, ajaa edestä ja takaa. Perkele! Aika passi. Teräsmöyrenkat, riukuudon piiskarallinenka, sun otsikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisolta koe, ajaa edestä ja takaa. Iskantti, nuulaa kaverit sinulle. Tilaa nyt 200 wattin prumpalisarja tarjouksessa vain 6. Kuntamme hoitavat suuremmatkin kaksoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkaa. Kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat meiltä. Sahtana! Ajaa edestään takaa. Suuremmatkin kaksoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Perkele! Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkaa. Eivätkä pimot enää vilkuille. Ei hätää. Veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisolta pois. Ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Jumalauta! Tiukat kädet ja raaka työ. Alimmat vaikeudet työ. Kauniita rohkeat tietoinen nyt kaupoissa. Makuina suklaamo blue cheesecake Amerikan Derby. Fantastisen hyvä. Voi vittujen vittu! Voi vittujen kevää! Perkele! Saatana! Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän promonsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, mene vittu jo. Mene säkin kotiin. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Vitun dorkka. Moro moro, mitä äijä? Saatana! Jumalauta!